Ja nyt kello on 11, eli me aloitamme. Meillä on tänään täällä Kirsti Lonka, hän on kasvatuspsykologian professori Helsingin yliopistosta, mutta hän on laajasti kiertänyt myös ulkomailla puhumassa ja hänellä on siellä myös ollut tutkimushankkeita. Ja hän tuo meille oppimisen ja mielen psykologian näkökulman ulkona oppimiseen. Ja tuo ulkona oppimisen käsite, niin monethan meistä ajattelee, että se tarkoittaa sitä, että me mennään ulos luontoon, pihalle, merelle, metsään, minne vain. Mutta sitä voisi ehkä vähän laajentaa ajatuksena, että se on myös sellaista oppimista, johon käytetään jotain koulun ulkopuolisia asiantuntijoita, vierailuja tai vaikkapa teknologiaa. Ja aika usein on sellainen kuulee sanottavan tai jotenkin asetettavan vastakkain luonnossa oppimisen ja teknologian käyttämisen oppimisessa. Et tulee sellaista ajattelua, että kun sitä teknologiaa käytetään ja aina istutaan sen koneen ääressä, niin se on jotenkin vastakkainen sille luontoon menemiselle. Mutta ehkä toi viime kesän suuri ilmiö Pokemon Go herätteli meitä kaikkia vähän siihen, että hei, et onko se väärin liikuttu, jos liikkuu kännykän kanssa. Ja tämä on myös sellainen asia, mitä Kirsti Lonka on tutkinut paljon, eli teknologian käyttämistä oppimisessa. Ja sitten mä siteeraan Kirstiä. Hän on sanonut erässä puheenvuorossaan, että jonkun kettutytön on vapautettava koululaiset koppioppimisesta. Ja mä ajattelin, että meillä on täällä aika monta kettutyttöjä poikaa tänään paikalla. Eli tervetuloa Kirsti Lonka ja tulehan innostamaan meitä. No niin, kun mä pääsen kiipeämään vielä tänne upea sali, hieno paikka esiintyä. Mä oon tykkänyt aina historiasta ja oon käynyt tuolla kellarissa, siellä oli Erik 14 vankityrmä ja muut tällaiset jännittävät paikat. Tämä on tosi hieno. Me ollaan nytkin ulkona oppimassa, me ollaan ulkona luokkahuoneesta, tosin tämä asetelma on hieman perinteinen, mutta varmaan siitä syystä, että meitä on aika paljon ja ihmiset haluaa jakaa tällaisen. Me kutsutaan yliopistolla nykyään tällaisia niin kuin soolo-osuuksiksi, että tämmöinen soolo-osuus on yksi osa oppimista, mutta silläkin on aikansa ja paikkansa, mutta eihän se nyt kukaan teistä aikuisista jaksa koko päivää istua. Onneksi teillä on workshoppeja ja piknikkejä ja muuta sellaista. Tosiaan niin professori Riitta Harri, jonka kanssa me on tehty sellainen kirja kuin Ihmisen mieli, niin hän sanoi, että älkää puhuko niin paljon aivoista, puhukaa enemmän mielestä. Et suuri osa näistä tutkimuksista, niin eihän niitä suoraan aivoista voi mitata, ja kaikki mitä aivoista mitataan, niin ei ole välttämättä tieteellistä. Ja mä en ole tehnyt teille mitään tieteellistä esitelmää, vaan poiminut kirjallisuudesta sellaisia asioita, minkä niinku uskaltaa sanoa. Ja lisää voi sitten lukea kirjallisuudesta. Mä en tiedä, miten te luette tätä kuvaa. Nuorethan lukee kuvaa hyvin paljon. Siinähän on tietysti mielessä tällainen kuilu tämän visertelevän Twitter-linnun ja sitten tämän aapiskukon välillä. Tämä aapiskukko ei muuten aukea muille oikein kuin suomalaisille. He ei ymmärrä tätä symbolia välttämättä. Mutta alkaako sinne muodostua kuilu sen välille, että miten nuoret tässä maailmassa toimii koulun ulkopuolella ja sitten mitä koulun sisällä tapahtuu ja voitaisiko me sitä kuilua täällä esimerkiksi ylittää. Tällainen Sir Ken Robinson on kirjoittanut kirjan Out of Our Minds, joka on aika hauska kirja luovuudesta. Tai se ei oikeastaan hauska, se on oikeastaan aika raskas lukunen itse asiassa. Mutta hän kuvaa tätä koulua tämmöisenä instituutiona, jolla on yhtymäkohtia teolliseen tuotantoon. Niin kun työntekijät tulee aamulla tehtaaseen, niin lapset tulee kouluun ja niille annetaan tehtävät ja kukaan ei ole kiinnostunut sen tehdastyöntekijän tunteista tai ajatuksista tai kiinnostuksesta. Hänellä on se oma paikkansa siinä liukuhihnalla ja hän tekee näitä suoritteita. Ja tokihan rutiiniomaisia tehtäviä ja pitkästymistä ja kaikkea tällaista pitää oppia kestämään. Elämässä niihin törmää. Mutta se ongelma on se, että kaikki tällaiset rutiininomaiset tehtävät, siis myös älyllisesti rutiininomaiset tehtävät, on katoamassa.
Ne on siirtymässä jopa niin kuin osa lääkärin ja juristin tehtävistä. Nopeat tietokannat pyörittää nopeasti erilaisia analyysejä ja sitten yhä enemmän vapautuu tähän omaan luovaan toimintaan energiaa. Ja sen takia sitten luovaa ajattelua, oivaltavaa ajattelua ja tämän tyyppistä ihmisillä pitäisi kehittää. Koska kaikki muu voidaan automatisoida, mutta ei esimerkiksi inhimillistä lämpöä ja kohtaamista ja kokemusta ja tunnetta. Ja esimerkiksi potilas-lääkäri kohtaaminen, se tarkoittaa, että siinä olisi niin robotti sen lääkärin tilalla, vaan että sen sijaan, että se lääkäri on tehnyt selin ja kirjoittaa koko ajan jotain, niin hän voi todella esimerkiksi kokeilla teidän vatsaanne ja keskittyä katsomaan teitä. Ja juristin ei tarvitse selata koko aika pykäläkirjaa, vaan hän voi niin kuin miettiä, että miten hänelle, teidän tapauksenne tämä sopii. Eli ei se ihmiset niin kuitenkin pelkää, että kaikki korvataan roboteilla ja vanhuksetkin siellä robotit hoitaa. Totta kai robotit voi hoitaa kaikkea tylsää. Niin kuin Japanissa oli hirveän hieno. Mä ihmettelin, miksei Suomessa ole tämmöisiä vessoja, jotka pesee ja kuivaa ihmisten pyllyjä. Sehän oli ihan loistava. Ajatelkaa nyt, jos on vähän vanhuksella ongelma. Mä ainakin toivoisin, että just tuommoiset tehtävät automatisoitaisiin, kun se harvan niin kuin unelmaduuni kuitenkaan tämmöinen. No sitten kuitenkin, kun on tutkittu maailmanlaajuisesti lapsia ja nuoria, niin maailmanlaajuisesti siis yläasteella kouluinto ja kouluviihtyvyys laskee. Ja nyt meidän omissa tutkimuksissa, niin 12-vuotiaana jo saattaa olla kyynistymisen oireita sellaisilla lapsilla, jotka on esimerkiksi taitavia teknologiassa. Neljäsosa lapsista pelaa paljon. Ja ne on erityisen tylsistyneet koulussa. Tietysti me tutkitaan nyt unta ja kaikkea tällaista, että nukkuuko sen tarpeeksi, mutta siitä huolimatta niin kuin tuntuu siltä, että mitä, tai siis ei tunnu vaan näyttää meidän tuloksissa, että mitä enemmän lapsilla on tällaisia uudenlaisia taitoja, niin sitä vähemmän he pitää koulusta ja sitä, niin kuin, mikähän se sanottaisi, että sitä niin kuin, heillä on enemmän tuollaista epäonnistumisen tunnetta. Eikö se ole aikamoinen paradoksi, että sitä parempi, mitä sä oot jossain, niin sen epäonnistuneemmaksi tunnet itsesi. Ja kaikkein epäonnistuneimmaksihan tuntee ihminen, tällainen ihminen, joka ei jaksa siis istua kovin pitkään aikaa ja joka haluaisi aktiivisesti tehdä. Ja hän kokee olevansa aina niin kuin vääränlainen ja häiriöksi ja muuta. Tällainen niin kuin ihmisen lajityypillinen käyttäytyminen on näissä kirkkosaleissa, niin kuin, miten sanoisi, sitä ei oikein niin kuin tunnisteta. Mutta eihän tämän tyyppistä koulutusta ole ollut kuin muutama sata vuotta, ehkä Suomessa 100 vuotta, missä ajatellaan, että se ideaali, että ihminen istuu hiljaa ja paikallaan. Ja sen on tullut kirkoista. Melkein vielä silleen, että mä konttasin siellä kirkon penkkien välissä, kun piti antaa ambomaan lapsille rahaa, niin mulla oli aina ne rahat hukassa ja mä konttailin siellä penkkien välissä, kun mä en sitä saarnaa jaksanut kuunnella. Ja tietysti siitä on tullut tämä perinne ja mä oon nyt työskennellyt Namibiassa, Etelä-Afrikassa ja muissa ja sielläkin sanotaan mulle, että älä nyt Kirsti mitään innovatiivista yritä sinne Afrikkaan viedä, että kaikkihan siellä vaan istuu rivissä. Niin, mä sanoin, että sehän on nimenomaan lähetyssaarna ja sinne viemään niin kuin imperialistinen länsimaiden idea, että mieluummin mekin oltaisiin niin kuin leirinuotiolla ja se sopisi varmaan heillekin paljon paremmin. Että se on tavallaan vientituote, tämmöinen pitkästyminen ja kyynistyminen, että siellä ihmiset niinku tanssisivat koko ajan mieluummin. Ja nyt tämä lastenvapautusliike on edistynyt Suomessa niin, että on uudet opetussuunnitelmat, joihin suhtaudutaan vähän ristiriitaisesti, koska aina ennen opetussuunnitelmaa on sellainen, että siellä on kauheasti kaikkea tietoa, mitä pitää hölkätä opettajan läpi. Ja sitten siellä on muutamainen korulause jostain tasapainoiseksi ihmiseksi kasvamisesta, jota kukaan ei ota tosissaan, kun ei sitä voi määritellä eikä mitata, eikä sitä kysytä kokeessa eikä ylioppilaskirjoituksissa. Mutta nyt me julkistetaan huomenna Kiasmassa, mun ryhmä on tehnyt tällaiset itsearviointityökalut opettajille, että he voivat arvioida jokaisesta näistä, me kutsutaan paletti, väripaletista, että kuinka hyvin he itse pystyvät tällaisia prosesseja ohjaamaan. Ja täällä on sellainen mielenkiintoinen seuraus, että opettajan alkaa olla pakko tehdä yhteistyötä, koska kukaan ei voi hallita näitä kaikkia. Pitää miettiä, että mitä matikan maikka tekee
mitä joku muu tekee ja mitä tehdään jossain projektissa. Ja tästä tulee niinku ihan uudenlainen, olisi tarkoitus, että tulisi ihan uudenlainen toimenkuva koulussa toimiville ihmisille, niinku sekä aikuisille että lapsille. Mutta tämän niinku, meidän niin sanotun bulimia-oppimisen perinteen takia, niin tämä on hyvin hankala jalkauttaa. Ja varsinkin mä nyt olen itsekriittinen, että kaikkein puisevintahan se opetus on aina opettajan koulutuslaitoksella. Että siellä meillä on just tämmöisiä 400 hengen luentoja ja mitä vähemmän on koko ajan rahaa, niin sitä vähemmän mitä esimerkiksi vuorovaikutuskoulutusta tai mitään näitä tulevaisuuden taitoja. Katsotaanko me vähän sitten kuitenkin sitä aivoa, ihmisten mieltä ja aivoa, että mihin se on oikein niin kuin tarkoitettu alun perin. Ihmisen aivot ei ole juuri niin kuin viimeiseen 50 000 vuoteen muuttuneet rakenteeltaan. Ihmisen aivot on vähän niin kuin tämä Turun linna. Että täällä on niin kuin erilaisia arkeologisia kerrostumia. Joku on 1200-luvulta, joku osa on 1600-luvulta. Mutta ihmisen aivoissa on tällaisia hyvin vanhoja osia, ne on tuolla keskellä. Tuo vaaleanpunainen löllö tuossa on sitä niin sanottua harmaata aivokuorta, mitä se Hercule Poirot aina vaivaa, se etsivä. Ja meidän ongelma on se, että meidän aivot ei ole mikään sellainen hyvin liinattu ja designattu systeemi, vaan se on kehittynyt vähän, siellä on vähän tällaista epäjatkuvuuskohtaa, että meillä tuppaa nämä aivojen kaikkein vanhimmat, niihin liittyy paljon tunteita. Siellä on sellainen niin kuin mantelitumake, sellainen niin kuin pelotuskeskus, sellainen hälytystutka, joka saa meidät niin kuin raivoihimme tai pelästymään tai iskemään turpaan tai juoksemaan pakoon. Mikä on mielenkiintoista, siellä aivojen vanhimmissa osissa, keskiaivoissa, on myös tämmöinen kuin hippokampus. Vasemmanpuolinen, jos teillä on joku mummo, joka ei muista, ei mene uudet asiat enää mieleen. Hän muistaa kaikki talvisodan tapahtumat, mutta hän ei niin kuin muista mitään uusia asioita, niin hänellä on jotain siellä vasemmalla puolella, tai sitten jos mummo alkaa eksyä, niin hänellä on siellä oikealla puolella. Oikea puoli on tätä avaruudellista hahmottamista, mikä nimenomaan kehittyy siinä, kun liikutaan. Ja sitä on, tämä kuuluisa koe esimerkiksi täältä hippokampuksista on se, että tutkittiin lontoolaisia taksikuljettajia, sitten miehiä, jotka oli vastaava ajokokemus melkein, mutta jotka ei ollut Lontoossa joutuneet niin kuin suunnistamaan, niin se oli selkeästi niillä taksinkuljettajilla paksuuntunut se, eli kehittynyt se oikea puoli. Ja mikä oli jännittävää, että bussikuljettajilla tätä ei tapahtunut, koska bussikuljettaja ajaa ihan yhtä paljon, mutta se kulkee sitä vanhaa reittiä. Ja tästä seuraa se, että ei kannata hirveän aikaisin niin kuin ulkoistaa tällaisia aivotoimintoja esimerkiksi navigaattoreille tai laskimille tai tällaisille, koska jos mä oon nähnyt noita nuoria taksikuskeja, ne laittaa heti navigaattorin päälle ja niiden aivoissa ei niin kuin tapahdu yhtään mitään. Sitten ne niin kuin aina päätyy johonkin Mannerheimin tien loppupään ruuhkaan tai johonkin, kun navigaattori sanoo, että se on lyhyt reitti, mutta kokenut kuski tietää, että se pitäisi karttaa tosi kaukaa se alue. Eli miten me saadaan nämä pelaa yhteen? Se, mikä näissä hippokampuksissa on mielenkiintoista, on se, että niihin liittyy se mantelitumake, se oikein niin kuin tunnekeskus. Mitä siitä seuraa on se, että ihminen, joka on vaikka menettänyt muistinsa, vanha ihminen, niin kyllä hän niin kuin muistaa sen, että hänen vaimonsa on kuollut tai jonkun tällaisen asian, mihin liittyy todella syvä niin kuin tunne. Tästä seuraa, että tunteet ja muistaminen on todella lähellä toisiaan, jo niin kuin aivotoimintojen tasolla. Eli ei ole olemassa mitään tällaista rationaalista päätöksentekoa, se on semmoinen illuusio, vaan että kaikkeen rationaaliseen päätöksentekoon tarvitaan tunteita. Ja kaikkeen niin kuin oppimiseen, joka jättää pysyvän jäljen ihmiseen, niin siihen tarvitaan jonkunnäköinen tunne-elämys. Se ei tarkoita, mä tuun puhumaan, minkälaisia ne tunteet on niin tuossa loppuvaiheessa. Se ei tarkoita, että pitäisi kaikkea hillua ja pussata toisiaan koko ajan. Tai olla hirveän rakastuneita ja hihkua, että fantastista. Se ei ole niin kuin välttämättä niitä tunteita, mistä mä puhun. Mutta sitten on toisaalta kehittynyt evoluution aikana
semmoisia juttuja, jotka yhdistää meitä. Meillä on tavallaan sellaista ihan niin kuin virittäytymistä. Se saattaa olla kehittynyt eri tavalla esimerkiksi eskimoilla, jotka on, joiden sanastossa on jo lumelle ja jäälle hyvin monta erilaista nimeä. Tai sitten ihmisiä, jotka asuu hiekka-aavikolla, niin heillä on niin kuin hiekan väri ja hiekan muoto ja kaikki tämä. Sille on kehittynyt hyvin paljon nimiä ja käsitteitä. Mutta evoluutioaikana niin kuin periaatteessa melkein kaikki ihmiset, mistä ne nauttii, on vihreys ja veden äärellä oleminen. Koska se on niin kuin ollut aina keidas, kun on löytynyt vettä ja sinne on ihmiset usein niin kuin toista puoli jokkeen asuu. Täälläkin on niin kuin joen ympärille kehittynyt tuhansia vuosia sitten jo asutusta. Ja toisaalta meillä on tällaisia niin kuin pre-wired, tämmöisiä virityksiä, mutta sitten toisaalta meidän mielessä on jotain evolutiivisesti niin kuin hyvin vanhaa. Mutta se ei ole sellaista, että koska minulla on tällaiset aivot, kun olen nainen ja tällaista. Esimerkiksi ei ole löydetty mitään eroa miesten ja naisten aivoilla koskien kognitiivisia toimintoja. Mutta sen sijaan seksuaaliseen ja lisääntymiseen liittyviä toimintoja tietysti on erilaisia. Mutta ei ole mitään niin kuin evidenssiä siitä, että naisilla olisi tippaleipäaivot ja miehillä putkiaivot. Se koe, mikä tehtiin 80-luvulla, mistä vieläkin ihmiset puhuu, niin siihen osallistui 8 ihmistä ja sitä ei ole pystytty replikoimaan vielä. Se on vaan tämmöinen niin kuin myytti, jolla ihmiset niin kuin dissaa miehiä ja väittää, että on jotain putkiaivoja. Itse asiassa on tutkittu, että nämä, mitä siinä tutkittiin, oli hippokampuksen miten 2 aivopuoliskoa, miten niiden niin kuin kommunikaatio toimii, niin se kehittyy parhaiten jousisoittimien ja pianonsoiton avulla. Mutta erityisesti jousisoittimet kehittää sitä, koska se vaatii niin kuin kokonaisvaltaisen aivotoiminnan. Ja melkein kaikki toiminnat, mitä meillä on, niin ne ei sijoitu jompaan kumpaan puoleen, vaan ne vaatii hirveän ison tällaisen hermoverkon, jonka avulla me ajatellaan. Eli aivot on vain sellainen systeemi, joka on niin kuin lihas, että se kehittyy siihen, mihin sitä käytetään. Ja kun ihmisellä on vähän ongelmia saada palloa tai catchboxia kiinni, sit sä ajattelet, että mä en ole tällainen spatiaalinen tyyppi, sit se rupeaa karttaa kaikkea pallojuttuun, sit sille vielä heikommaksi tulee se spatiaalinen, siis avaruudellinen hahmottaminen. Eli tämmöinen virikkeellinen liikunta, just tuommoinen kuin toi pieni tuolla hyppii, niin kehittää koko ajan aivoja. Hän on semmoinen pieni tutkija siellä, hän koko ajan niin kuin pistää kaikkea suuhun ja seuraa, ja on tosi ärsyttävä, vetää kaikkea alas, ja hän haluaa niin kuin nähdä, miten toi putoo, ja millainen ääni siitä kuuluu. Ja semmoinen 1,5-vuotias on niin kuin varsinainen sellainen himotutkija, että se koko ajan. Lapsen aivot on hirveän avoimia niin kuin ärsykkeille, että jos mä alkaisin käyttäytyä täällä niin kuin tommoinen pieni lapsi, niin te veisitte mut tuonne, mikäs mielisairaala täällä on lähin. Esimerkiksi tunkee tätä suuhun, tätä laitetta tai koskettelee kaikkea. Mä olisin käyttää niin kuin simpanssi. Mutta sitten aikuisilla on taas sellainen ongelma, että aikuinen on niin kuin niin hillitty. Mä näin sellaisen tyypin, joka käveli niin kuin robottirops tuolla. Että on niin, niin hillityksi ja hallituksi kasvattu. Älä vaan koske mihinkään ja älä vaan niin kuin meuhkaa. Älä vaan tee itsestäsi mitään numeroa. On niin kuin tavallaan aikuinen usein, pääsääntöisesti aikuisen aivoissa toimii tällaiset estävät järjestelmät, eli inhiboivat, ja lapsen aivoissa tällaiset niin kuin eksitoivat, eli tällaiset aktivoivat järjestelmät. Ja se tulee aika paljon toi otsalohkon ulomainen osuus tuossa, ihan toi frontal pole, ihan toi systeemi, mihin liittyy tämmöinen impulssikontrolli ja tämmöinen, niin se kehittyy ihan vielä 30-vuotiaanakin. Nuoret miehet on esimerkiksi aika riskialtista kamaa, heitä kuolee tosi paljon, kun heillä ei ole sitä kehittynyt vielä sitä niin kuin pelon tunnetta. Siihenhän nämä sodat ja muut perustuu, että tämä tykiruoksi kelpaa hyvin semmoinen, joka luulee olevansa kuolematon eikä niin kuin osaa pelätä. Eli lapset on erityisen avoimia kaikille tällaiselle, heille kehittyy tunnemuistoja.
esimerkiksi näistä luontokokemuksista mä tuun siihen palaamaan. Haluatko joku... On. Joo, hyvä kysymys. Mä toistan nyt, kun se on mikki. Eli eikö nuorilla naisilla ole? Jostain syystä, mä puhun niin kuin kognitiivista, niin mä puhun ehkä emotionaalista. Kognitiivisissa ne voi olla ihan yhtä hyviä niin kuin matematiikan kokeessa. Mutta semmoinen aivojen uudelleenorganisoituminen murrosiässä, niin jostain syystä maailmanlaajuisesti siihen tulee yhä isompi ero murrosiän alkamiselle tytöille ja pojille. Tytöille saattaa murrosikä alkaa nykyään 10-11-vuotiaana ja pojilla vasta niin kuin 14-vuotiaana. Se näkee, kun mun mies opettaa kuutosluokkaa, niin ne tytöt on usein hyvin kehittyneet, ne pojat on niin kuin vielä päätä pienempiä. Ja ilmeisesti siihen murrosiän hormonimyrskyyn, kun mä sanon, että sukupuolisuuteen ja tällaiseen liittyvät asiat on ne, mitkä meitä erottaa, ne tasaantuu, mutta tytöt ja pojat kehittyy vähän eri tahtiin. Ja se on mielenkiintoista, että erityisesti niin kuin stressaavissa olosuhteissa tytölle tulee aikaisemmin Ne on murrosikä, puberteetti. Ja se ongelma on, että ilmeisesti sitä nyt keskustellaan maailmaan, ilmeisesti sen puberteetin aikana tapahtuu tällainen aivomylläys. Että kun ihmiset luulee, että ihminen kehittyy tälleen lineaarisesti, kaikki, joilla on 12-13-vuotiaat lapsiin, ne tietää, että se tapahtuu siinä itsesäätelyssä, sulle romahdus siinä 13 vuoden iässä. Ja pojille se voi tapahtua vähän myöhemmin, mutta se on ne itse säätelevät, niin kun niihin liittyy myös näitä tunnekeskuksia. Ja siitä syystä niin kun nuoret miehet on niin kun pari vuotta mahdollisesti niin kun tyttöjen jäljessä. Ja sen takia usein niin kun nykyään ongelmia vielä tässä niin kun seurustelussakin. Kun mä huomaan, että tyttöjen mielestä pojat on niin lapsellisia joskus tai jotain tällaista, niin siinä on vaan pikkusen, mutta tämähän ei yleisty. On olemassa paljon poikia, jotka kehittyy hyvin rauhallisiksi jo 5-vuotiaana, eikä heillä tapahdu mitään romahdusta ja näin. Että ei sitä voi yleistää, mutta se on totuus, että poikia syntyy 51%, tyttöjä vaan 49%, mutta poikia vaan 48% henkiin. Sen takia poikia syntyy enemmän, koska heillä on enemmän semmoinen kuin riskiä ottava tämä yhteispeli näiden vanhojen ja uusien aivonosien välillä. Onko tämä selitys hyväksyttävä? Tiukkana feministinä arvostan kysymystäni, rouva siellä. Neiti. Mzz. Emme sano kumpaakaan, sanomme mzz. Okei, siellä oli kysymys. Sellainen kysymys sulle, että onko tutkittu vielä, minkä verran teknologian lisääntyminen ja varsinkin pelaamisen lisääntyminen vaikuttaa tähän murrosikään? Olen itse ollut kohta 20 vuotta opettajana ja huomaan sen saman niin kuin tyttölapsissa, että murrosikä alkaa enempi, mutta tytöt, varsinkin alakoulun puolella, niin he on selkeästi sosiaalisempia, he toimii niin kuin ryhmänä enempi. Vastaavasti koko ajan niin kuin se poikien lisääntynyt pelaaminen niin näkyy selkeästi siinä, että enempi tulee niitä käyttäytymisen haasteita ja kyvyttömyyttä toimia niissä sosiaalisissa tilanteissa. Haluaisin tietää, että onko sitä tutkittu Suomessa tai muualla, että onko sillä mitään yhtäläisyyttä? Se on semmoinen juttu, mihin me tullaan vielä tämän esityksen aikana palaamaan, mutta noin alustavasti voin sanoa, että sosiaalisuutta on monenlaista. Että nämä poikien pelaajayhteisöt, jotka aika paljon virtuaalisia, niin ne on hyvin sosiaalisia yhteisöjä. Ja tässä tulee just se ilmi se ongelma, että ne on erityisesti 12-vuotiaat pojat, jotka alkaa kyynistyä koulun käytäntöihin 12-vuotiaana. Heidän niin kuin käsityksensä vuorovaikutuksesta saattaa olla vähemmän kuin meillä. Ja myöskin Liisa Keltikangasjärvinen on todennut, että pojat saattaa saada joko niin kuin samalla kyvykkyydellä, samalla matikan tai jonkun osaamisella jopa numeroa heikomman kuin tytöt sen takia, että katsotaan, että heidän niin kuin käyttäytymisensä on huonoa. Sitten seuraa se kysymys tietysti, että me mietitään, että onko se niin, että kaikkien pitää sopeutua näihin koulun tietokäytäntöihin ja sosiaalisiin käytäntöihin, vai voidaanko me ajatella, että voitaisiin kehittää niitä käytäntöjä niin, että kaikki lapset kokisivat olevansa osa sitä
yhteisöä ja miten he voisivat oppia näitä sosiaalisia tunnetaitoja. Me aloitettiin just viime viikon Liettuassa semmoinen EU-hanke, Social and Emotional Learning, että tämäkin on lähellä mun sydäntä. Ja just se, että me ollaan huomattu, että erityisen huonoja numeroita saa pojat, joiden on vaikea kontrolloida impulssejaan, jotka ovat liian aktiivisia, tai sitten hyvin hitaasti lämpiävät ujot ja syrjään vetäytyvät, jotka mieluummin kommunikoisivat niin kuin virtuaalisesti. Niin he niin kuin alisuoriutuvat koulussa. Eli ihmisen persoonallisuus voi jopa yhden numeron niin kuin laskea arvosanoja, tai jopa kaksi, mutta keskimäärin yhden. Ja tytöiltä taas odotetaan, että heidän pitää olla aina sosiaalisia ja kivoja ja mukavia. Jos he ei ole, niin silloin heillä niin kuin arvosanat lähtee heikkenemään helpommin. Joo, mutta kun se ongelma on se, että opettajien arvioissa usein niin kuin se älyllinen suoriutuminen ja persoonallisuus sotkeutuu toisiinsa. Miettikää, että tekin olette erikoisia ihmisiä, että te uskallatte nostaa käteen, kun on 400 ihmistä. Se vaatii ihan niin kuin rohkeutta. Ja se vaatii tietynlaisen temperamenttiprofiilin. Hitaasti lämpiävä hämäläinen, niin sillähän tulee ne kysymykset mieleen vasta, kun on junalla menossa takaisin Tampereelle. Se on monille niin kuin epäreilu tavallaan sellainen tilanne, että on paljon ihmisiä ja sitten pitäisi nostaa kätensä. Siksi mä näytän teille, mitä me ollaan kehitetty sitten, että me autettaisiin ujoja ja hitaasti lämpiäviä opiskelijoita osallistumaan tunnilla ja tulemaan niin kuin osallisiksi siitä. Mutta nämä on erittäin tärkeitä kysymyksiä, mitä te tuotte esiin. Ja mulla on just ennen kuin te rupeatte kysymään, niin ajatus, että kysykää tästä aivojutusta nyt, ettei mikään jää vaivaa, koska nämä on niin varmaan vaikeita asioita. Tämä on hyvin tämmöinen blondimainen tällainen yleistys, mitä mä tässä yksinkertaistus. Mutta mä oon nämä kaikki aivotutkijoiden kanssa käynyt läpi, että etten puhuisi läpi ja päähäni täällä ja munaisi itseäni. Siellä joku ulospäin suuntautuva henkilö uskaltaa nostaa kätensä. Puhuuko se sen pömpyrään? Joo. Mä en tiedä, meneekö tämä. Joo, nyt kuuluu. Okei, okay. Joo, siis sanotaan, että kognitiiviset taidot ovat siis se, mutta niin kuin emotionaaliset, vai oliko se emotionaaliset taidot, mitkä sitten tavallaan siis kyvyt erosivat, vai oliko se vaan niin kuin seksuaalisuuteen liittyvät, vai miten se nyt tarkentaisit? Sanotaan nyt näin, että ihminenhän, siis sä saat tiukalla pottakasvatuksesta kenestä tahansa neuroottisen, riippumatta sukupuolesta. Mutta sitä kutsutaan niin kuin goodness of fit, että miten sun temperamentti ja sitten se kasvatus niin kuin sopii yhteen. Sitä se Liisa Keltikangas puhuu näissä kirjoissa. Että jos on hirveän niin kuin hermostunut äiti ja sitten hermostunut lapsi, niin sitten ne saa aikaan semmoisen hirveän myrskyn. Ja sitten siinä, jos se toinen vanhempi on vähän rauhallisempi, niin se niin kuin pystyy rauhoittamaan sitä tilannetta. Että nämä on myös, niin kuin, aivot on myös hyvin sosiaaliset. Mutta se, että Me emme voi sanoa sillä tavalla, että olen hyvä matematiikassa, koska olen poika. Tai olen hyvä kielissä, koska olen tyttö. Koska ne on hyvin paljon niin kuin ihmisille syötettyjä uskomuksia, okay, joilla ei ole niin kuin tieteellistä perää itse asiassa. Tällä hetkellä suomalaiset tytöt on Euroopan parhaita tieteessä ja melkein maailman parhaita tieteessä. Siis natural science. Mutta vaan siis se järjestys menee näin, Singapore, Japani, Eesti, Taiwan ja Suomi suurin piirtein samassa. Mä olin Taiwanissa, kun mä kuulin nämä tulokset. Mutta suomalaiset tytöt pesee kaikki kundit siis koko Euroopassa niin kuin luonnontieteissä. Mutta ongelma on se, että ne inhoaa niitä. Ei ole mieleenkään, että ne hakisi teknilliseen korkeakouluun, koska se ei sovi tytöille. Et meillä on niin kuin myös hyvin paljon tällaisia niin kuin uskomuksia, jotka haittaa, niin kuin saa meidät alisuoriutumaan. Mutta periaatteessa ei olisi mitään estettä siihen, että sukupuolesta riippumatta ihmiset vois olla ihan yhtä hyviä erilaisissa aloissa. Mutta tämä keskustelu me ei nyt ehkä lähetä sen enempää. Heti kun sanoo sanan sukupuoli, niin kaikki kilahtaa ja sitten niillä tulee hirveän voimakas tunnekaappaus, joka tulee sieltä syvemmistä aivonosista ja sitten niiden korteks lakkaa toimimasta. Ja sitten ei pysty kuuntelemaan mitään järkevää enää sen jälkeen. Saa kysyä.
Joo. Sinne ja pojat jää ihmettelemään. Tytöt hyppää pelastusharjoituksissa nykyään niin kuin ekana mereen, vaikka se oli toisinpäin ennen. Että ilmeisesti tämä sosiaalinenkin systeemi on vähän muuttunut. Siellä oli vielä yksi, sitten mä jatkan siinä. Niin sitten mä annan teille taas sellaisen pienen puhekkeita jossain vaiheessa. Puhuit tuosta Pukulangan päin. Niin, että siis tämä tyttöjen pärjääminen tieteissä, niin onko Suomi ainoa maa sitten tällä kärjistetysti, jossa siihen ei tyttöjä kannusteta? Ei suinkaan, mutta jostain syystä suomalaiset tytöt on maailman parhaita. Mutta jostain syystä ne inhoaa niitä eniten. Estiläisillä on vähän samanlainen fennougrinen tausta, niin ja ne on myös se, mikä on mielenkiintoista, että nämä viisi parasta maata on kuitenkin teknologisesti eniten kehittyneitä. Se on erittäin monimutkainen ilmiö, mutta Suomi on kylläkin faktisesti ottaen Aasiamaihin verrattuna erityisesti. Suomi on yksi maailman segregoituneimmista maista koskien sukupuolista työnjakoa. Eli meillä on työkulttuuri maailman niin kuin vanhanaikaisimmasta päästä. Eli miehet ei hae sairaanhoitajiksi ja naiset ei hae teknillisille aloille. Esimerkiksi Aasiassa niin ei kukaan ajattele sille, että se liittyisi jotenkin sukupuoleen. Siellä on ihan todellinen käsitys niin kuin älykkyydestä ylipäänsä. Joo, mutta että tämä lähtee hyvin pienestä ja semmoinen tuli tuosta pikkusesta semmoinen vielä semmoinen tutkimus, jossa tutkittiin vauvoja. Siis semmoisia, jotka ei sanoa vielä puhuu, niin ne puettiin satunnaisesti vaaleanpunaiseen ja vaaleansiniseen potkupukuun, riippumatta onko ne tyttöjä vai poikia. Yhdysvallat on toinen maa, missä on hyvin voimakkaat nämä sukupuolistereotypiat. Suomi ja Yhdysvallat muistuttaa toisiaan. Nämä oli jenkkitutkimus. Ne vaaleanpunaiset, niin niitä kohdeltiin hirveän, riippumatta oliko ne tyttöjä vai poikia, niin hirveän ärkevinä olentoina. Niille puhuttiin niiden tunteista ja voi voi. Ja sitten ne vaalean sinisiin pukeutuneet, ne oli vain, onpa se vanttera! Eli se lähti niinku siitä alle yksivuotiaasta, että miten niille pojille puhuttiin ihan kuin olisi niinku idiootteja tai jotain apinoita. No niin. Mutta jos mä palaan siihen mun luennon aiheeseen, että miksi ihmiselle tekee hyvää olla luonnossa. Siitä on hirveän paljon nykyään tutkimuksia. Se, mitä me tiedetään niin kuin ympäristöpsykologiasta tällaisesta, ihminen hakeutuu luonnostaan paikkoihin, jossa on vettä tai on vihreätä. Tai liekkejä. Joo, jos se on joku fobia. Tulen ympärille on turvallista, siis ei tule villieläimet. Monet tykkää katsella tulta. Mutta sitten, että ihmisen on vaikeampi seistä paikallaan, noin niin kuin aivotoiminnan kannalta. Ihmisen on vaikeampi seistä tai istua paikallaan kuin juosta. Ihmisen on melkein helpompi juosta kuin kävellä. Koska nämä aivojen estävät radat, niin ne vie paljon enemmän energiaa kuin ne mahdollistavat radat. Eli sen takia niin kuin lapsi on luonnostaan liikkeessä. Siinä on tietysti tämä, että jos ei se jämähä johonkin tuijottamaan jotain, jonkun pelikonsolin kanssa, se voi jämähtää hyvin erikoisiin asentoihin. Mutta periaatteessa niin ihminen on niin kuin tavallaan designattu sille, että hän pääsisi pakenemaan kovin helposti. Tai pitämään, hän tarvii jännitystä. Ei, ajatelkaa, mehän oltaisiin niin kuin hävitty sukupuuttoon, jos me ei oltaisiin niin kuin uskallettu lähteä sieltä jostain majasta tai luolasta ulos ja osan piti aina mennä. Nämä ulospäin syyntautuneimmat lähti sinne katselemaan vähän, että mistä sitä riistaa saisi ja muuta. Ruokavalio oli ihan erilainen. Ei fennougrille, ei meille oikein sovi siis tämmöisille, mä tuun tämmöinen kymenlaaksolaiset persialkaiset tyypit, niin ei meille sovi siis yhtään valkoinen sokeri, valkoinen jauho, voi, ihra. Me ollaan semmoisia, että me varastoidaan itteemme ihan kaikki. Ihan vaan, koska meiltä kaikki sellaiset ihanelaihduttajat Kymenlaaksosta kuoli niin kuin viimeistään ison vihan aikana 1700-luvulla. Tai myytiin orjiksi tonne Turkkiin.
että paikallaan olo on yksi meidän pahimmista terveysongelmista. Ja sitten semmoinen ruokavalio, mihin meidän niin kuin fennougrinen habituksemme ei ole tottunut. Ja sitten se, mikä on mielenkiintoista, että mulla on itsellä ollut se, mulla on käsipaketissa ja sitten mulla tuli tämmöinen lonkavika, että mulla koukesi tämä lihas repesi tästä. Niin. Kauhean masentavaa kuin 6 viikon liikuntakielto. Siis se huomaa, että se alkaa heti, niin kuin, kun tuntee itse semmoisiksi mummoksi, kun könyää noita portaita. Ja mikään ei niin kuin toimi. Sitten ei voi mennä kuntosalle, kun vetää edes niin kuin kädellä. Se sanoo, että treenaa ylävartaloa. No treenaa nyt sitten ylävartaloa tässä. Niin sen huomaa, että ei tarvitse kovin montaa niin kuin viikkoa mennä, niin alkaa masentaa. Ja varsinkin, jos on tottunut liikkumaan paljon ja kävelemään, niin se on ihan selkeästi yhteydessä niin kuin psyykkiseen ja fyysiseen hyvinvointiin, että ihminen liikkuu. Ja itse asiassa mä muistan kouluajoilta vaan lähinnä sen hirveän tuskan, kun mä olen ollut pitkä, niin ne hirveät puupulpetit, missä piti istua, niin tuntui, että pehva puutuu ja selkä on tulessa, mutta siellä vaan piti istuksia ja yrittää kestää sitä. Että ei se tämä meidän niin kuin paikallaanolo ja istumiskulttuuri, se on hienoin ihminen, joka jaksaa istua kokouksessa kauemmin. Nyt on työpaikalla tajuttu, että istutaan jumppapalloilla ja on näitä sähköpöytiä ja on taukojumppaa ja on kaikenlaista. Mutta se, että ihminen pääsee ylös ja ulos ja rannalle, niin mä oon laittanut itselleni, miettikää mikä on teidän sellainen niin kuin ikoninen kuva, että mulla on tällainen järvimaisema Jaalassa. Meillä on varmaan niin kuin tuhansia kuvia tästä samasta järvestä niin kuin eri valaistuksessa, mutta monella ihmisellä on semmoinen oma sellainen paikka, missä kokee, että mihin pitää aina päästä. Mä oon tehnyt sellaisen kirjan kuin Oivaltava oppiminen, missä yritän tätä luovuutta ja oivallusta ja tällaista tämmöistä niin kuin uudenlaista ajatusta, että mä yritän puhua tunteista ja motivaatiosta ja miten ihmisen muisti toimii ja ihmisen luovuudesta ja tällaisesta, ja miten sitä voisi koulussa tukea. Mä en mene siihen niin paljon, kun se on vähän ohi tästä mun aiheesta, mutta sen voisin puhua sen verran, että kun me usein ajatellaan, että on sellaisia niin kuin luovia ihmisiä, niin kuin Esa-Pekka Salonen tai Sibelius tai Einstein tai joku tällainen, että se luovuus kuuluu johonkin taideoppilaitokseen tai taito- ja taideainetunneille. Joku ihmettelee, että mitä luovuutta voisi olla vaikka fysiikan tunnilla. Vaikka tiedehän on niin kuin todella luovaa toimintaa, tieteen tekeminen. Historiahan kiinnostaa ihmisen luovaa mieltä. Mutta kyllä teillekin varmaan, vaikka te istutte ja olette näennäisesti aika passiivisia, ettekä pääse liikkuu tällä hetkellä, niin teillä varmaan tapahtuu sellaisia omia oivalluksia koko ajan. Ei teidän tarvitse olla mitään psykologian tohtoreita, etteikö teillä voisi niin kuin linkittyä tähän johonkin mielekkääseen omaan elämän oivallukseen. Eli oppiminen ei ole, kun oppimista on tutkittu, niin oppiminen on hirveän samanlaista kuin luominen. Mutta se idea on vaan se, että luo mielessä jotain sellaista uudestaan, mikä joku muukin on luonut aikaisemmin. Että ymmärtää, mitä se tarkoittaa, F on MA. Niin se on sellainen oivallus, ja kyllähän sen kaikki fyysikot tietää, ei siinä ole mitään hirveän luovaa, mutta sun pitää itse käydä se prosessi omassa mielessä ja oivaltaa se. Sitten sä oot oppinut sen asian. Sitten sulla on mitään vaikeuksia muistaa sitä. Ja tämmöinen psykologinen luovuus on tällaista ihmismielen luovuutta, joka on niin kuin kaikille tavoitettavissa. Historiallinen luovuus on sitten, että me luodaan jotain niin kuin tämmöinen, rakennetaan joku Sixtuksen kappeli tai luodaan joku vahtava tämmöinen sävellys tai joku, kirjoitetaan joku teos. Mutta sitten tämmöistä ihan arkiluovuutta, mikä on just siellä mettässä, kun liikutaan. Niin kuin, mun mies esimerkiksi aina selittää, että sillä on kyllä kompassi, mutta se selittää aina, että katsotaan niin kuin, hän on tämmöinen ornitologi, että hän katsoo lintuja paljon ja tykkää olla tuolla sienimettässä ja muuta, että kummalla puolella puuta niin kuin jäkällä kasvaa ja sitten missä kohti on aurinko. Ja mulla oli hirveä oivallus, että koillisesta aurinko nousee. Kun mä en ollut tajunnut, että se kertoo, että minä vuoden aikana se laulu on niin kuin tehty, että se on siinä juhannuksen tienoilla.
koska mulla on opetettu, että aurinko nousee idästä, mutta silloin kun on tämä yötön yö, niin se nousee niin kuin koillisesta. Ja tällaisia asioita, mitä ihminen voi oppia niin kuin luonnossa liikkuessa, hirveästi tällaisia oivalluksia. Jos mä en olisi siellä puskissa hänen kanssaan niitä lintuja seurannut, niin mä tietäisin, niin kuin, en mä ymmärtäisi siitä hommasta paljon mitään. Mutta tässä on sitten toinen, mikä on luovuudelle tosi tärkeää, on niin kuin tämmöinen rentoutumisen taito. Ja siihenhän myös tämä luonto auttaa. Eilen oli Helsingin Sanomissa oli tämmöinen professori Liukkonen, Jarmo Liukkonen on tehnyt semmoinen ihmisen vahvuuskirja. Mulla on se kirja, mutta mä en ole ehtinyt lukea sitä vielä. Mutta Hesarissa puhuttiin siitä eilen. Niin hän puhui just siitä, että luovuuteen kuuluu tämä rentoutumisen taito, että pystyy nauttimaan ja näkemään kauniita asioita ympärillään. Niin kuin esimerkiksi pystyy ihailemaan, että me ollaan tämmöisessä salissa, eikä vaan tuossa joku rätti roikkuu tuommoinen. Että mahtavaa, niin kuin toi on varmaan 600 vuotta vanha gobeliini tuossa seinällä. Jos näkee niin kuin sen merkityksen, kuinkahan vanha toi olisi. Mutta se saattaa olla aika vanha. Ei nyt ehkä ihan 600 vuotta. Mutta joku varmaan joku tuommoinen taidehistoriatyyppi osaisi kertoa. Että näkee sen, että oho, täällä on kaikenlaista kaunista. Ja sitten puhutaan hirveästi tästä mindfulnessista, se on yksi sellainen muotijuttu, mutta itse asiassa kun mä olin Ruotsissa töissä Karolinsen instituutissa, niin siellä oli meillä professori Åsa Nilssonne, joka on myös dekkarikirjailija. Ja Åsa kirjoitti sellaisen kirjan jo 2001 kuin Medveten närvaro, eli tietoinen läsnäolo. Se on tätä samaa juttua. Eli sellainen ajatus, että on niin kuin henkisesti läsnä, kun on fyysisesti paikalla. Onhan sekin taito, että pystyy olemaan jossain ihan muualla. Jos laitetaan johonkin hirveäseen koppiin, niin pystyy mielikuvituksessaan menee vaikka avaruuteen sieltä. Mutta myöskin se, mikä on se lapsen taito, on se niin kuin avata aisteja sille ärsykkeelle. Eli että ihmisen niin kuin henkistä vahvuutta opettaa se, että kun hän näkee jotain kaunista, hän pystyy niin kuin nauttimaan siitä. Kun hänet suljetaan ahdistavaan luokkahuoneeseen, hän pystyy mielikuvituksensa kautta matkustamaan johonkin muualle. Hän pystyy säätelemään omaa toimintaansa ja tietää, miten rentoudutaan. Mä aina sanon tyypeille, että no luennolla voi tulla nukkumaan tietysti, mutta siitä saa vain peräpukamia ja selkävaivoja. Että jos haluaa nukkua, niin kannattaa kotona nukkua. Ja sitten se oppimistilanne järjestää jotenkin sellaiseen uteliaiseen etukenoon, että siitä saa jotain juttua. Mutta että ihminen niin kuin tietää itse, että jos häntä alkaa nukuttaa, niin hän ottaa pienet 5 minuutin niin sanotut power nap. Niin kuin. Hän osaa säädellä sitä eikä alkaa hillua siellä ja tietää, mikä rentouttaa häntä. Mä kävin just teille meidän lähellä, kun meidän junalle kävelin, niin siinä on tämmöinen rhododendron puisto. Siellä oli ihan, ei ollut tämän näköistä vielä, mutta oli ihan nuppuja vaan ja muutamassa oli kukkaa. Tämä on esimerkiksi ihan mieletön, kun kävelee juna-asemalla, niin jos pystyy ottaa sen 10 minuuttia lisäaikaa fiilistelee sen, kävelee sen rhododendron puiston läpi, niin se on ihan uskomattoman voimauttava kokemus. Ja sama asia, kun kävelee toinen kävely on mulla niin kuin Kaisaniemen puiston läpi sit siellä sinne opettajan koulutusmestaan, niin se on sitten toinen, että jos siinä pystyy sen sijaan, että menee sen läpi silleen kännykkäkorvalle, tai sitten niin kuin kuuntelee, mikä lintu tuolla on ja onko se sinitiainen ja kävelee sen 5 minuuttia sen puiston läpi. Sitähän tämä tarkoittaa tämä tietoinen läsnäolo tämmöisenä stressinhallinnan keinona. No sitten ollaan just huolissaan siitä, että pilaako nämä älylaitteet meidän lapsen mielen, onko niillä heinäsirkkamieli. Sitten mä ajattelin, että me katsotaan lapsia ja nuoria, niin nehän dokaa vähemmän kuin me, ne tupakoi vähemmän. Itse asiassa suuri osa heistä liikkuu aika paljon, vaikka ollaan huolissaan, että he on lihavia armeijassa. Mutta kuitenkin niin kuin kaikilla tämä mieli rauhoittuu ja puhdistuu luonnossa. Ja se, että tämä kuvat on myös tärkeitä. Et jokainen myös ikuistaa näitä hetkiä. Ja nyt tulee myös se, että kuinka paljon tämä jatkuva kuvaaminen haittaa niin kuin tietoista läsnäoloa. Japanilaisia, kun mä oon nähnyt, niin ne kuvaa niin kuin kaiken, ne ei niin kuin koe mitään. Ja sitten menee himaa sitten katsoa, missä ne on ollut. Ja ne käy pikakelauksella koko Euroopan läpi. Mutta se on heidän tapansa.
Mutta meillä on tällaisia erilaisia sosiaalisia, henkilökohtaisia tietokäytäntöjä, sosiaalisia. Ne liittyy niin kuin siihen, miten me tietoa käsitellään. Ihmiset voivat olla niin urautuneita näihin tietokäytäntöihin. Esimerkiksi opettajamissa on itsestään selvää, että luokassa pysytään ja pulpetissa istutaan ja turpa kiinni. Ja nyt mä kerron teille nämä jutut. Mutta ehkä jää niin kuin huomaamatta, että on jotain käytäntöä, jotka voisi sopia niille lapsille paremmin. Hyvällä Maikalla on niin sanotusti pelisilmää. Mun miehen oppilaat joskus, kun ne on ollut suht kiltisti, että ne ei hirveästi paini siellä tai hillu, hän saattaa viedä, missä on lähellä parkuurata, hän saattaa viedä ne heidät parkuuradalle, kun hän huomaa, että ne ei jaksa vaan niin kuin istua. Tai sitten ne seuraa Haagan keväässä, ne käy systemaattisesti joka perjantai-iltapäivä valokuvaamassa, että miten se kevät on edistynyt, ja sitten ne luokkaantuu niitä kuvia. Hän niin kuin heti huomaa, että jos ne tyypit ei jaksa olla siellä. Että se oppiminen nykyään ei tarvitse tapahtua luokkahuoneessa todellakaan. Joskus hän vie ne jumppasaliin, sitten saa hillua siellä vähän aikaa, sitten jaksaa taas keskittyä paremmin. Et me tavallaan koko ajan laajennetaan, niin kuin tekin laajennatte, se on ihan okei ottaa kuvia näistä, kun tulee joku semmoinen kiinnostava, minkä haluaa tallentaa, ja sitten mä mielellään kyllä jaan nämä teille jossain muodossa, mutta että jos on just joku sellainen, minkä haluaa vaikka twiitata kaverille tai näyttää koulussa kollegalle, niin ihminen ulkoistaa näitä, niin kuin mä sanoin, vaikka tämä navigaattori. Mutta sitten toisaalta hän voi kytkeytyä itseään älykkäämpiin järjestelmiin, esimerkiksi menemällä naimisiin. Sitten voi ulkoistaa paljon älyllistä toimintaa. Missä mun sukat on? Keittäisikö joku puuron? Se on niin sanotusti sosiaalisesti ja fysikaalisesti hajautettua älykkyyttä. Mutta hän voi myös niinku mobiililaitteiden avulla niinku tuoda sen ulkomaailman luokkahuoneeseen. Tai viedä luokkahuoneen ulkomaailmaan. Niin kuin tämä tyttö tässä tekee. Ja mun kollegoilla on varhaiskasvatukset Lasse Lipposella ja muilla Kristiina Kumpulaisella. Ja kavereilla on tämmöisiä hankkeita paljon. Oppimisen sillat. Semmoinen kirja löytyy muuten netistä kuin Oppimisen sillat. Bruardi Lärande, Oxoposvenska. Ja sitten englanniksi Bridges to Learning. Mutta Oppimisen sillat löytyy, missä kuvaa näitä. Ja sitten meillä on oikeasti näitä eri sukupolvia, että noi baby boomers, isot sukupolvet, niin hehän oli huolissaan, että kun tulee radio, niin lukutaito rapistuu. Ja sitten kun tulee telefoni, niin sinne vaan praatataan, eikä enää kasvokkain ollenkaan olla. Hirveä huoli oli. No meikäläisessä piti tulla tänne passiivinen TV-töllöttäjä, mä kuuluin tähän TV-sukupolveen. Mutta sitten tämä alkoi mennä tosi nopeasti. Mun vanhempi tytär syntyi 91 ja hän kuuluu tähän sukupolven Y. Eli hänen aikanaan tuli DVD:t ja nämä elektroniset kamerat ja systeemit. Ja sitten taas pikkusisko syntyi 95 ja se kuuluu jo seuraavaan digitaaliseen sukupolveen. Eli hän ei muista aikaa ilman internettiä ja kännyköitä. Eli tässä on niinku aika huima kehitys tapahtunut. Ja ihminen, joka tämmöisen niin kuin elää, kun me oltiin melkein 20 vuotta sitä samaa, näillähän loppui nyt kirjaimet, kun aloitti niin myöhään. Y. Tuossa on muuten väärin. Tuossa on X, Y ja Z. Minulla on tuolla virhe, huoma. Se on maalin sukupolvea X. Sitten me ollaan hirveän huolissaan, kun kaikki ottaa selfieitä. Tuu. Mutta me ei olekaan ajatella sellaista juttua, että tässä on mun lapsiani 90-luvulla. Tuossa on jo edesmennyt railitäti mökillä ja mun äitini, joka on nykyään Alzheimer-potilaana, ollut 10 vuotta laitoksessa. Mutta ajatelkaa, jos näitä kuvia ei olisi ikinä otettu siinä tiitiskaa ulkona railitädin kanssa. Että nämä 90-luvulla syntyneet lapset, niin katso isi videoi, katso tänne. Heillä on joku ristiäiset jo videoitu VHS:lle ja koko aika kaikki kaapit ja laatikot täynnä kaikki kuvia. Nämä nuoret on vaan fiksuja, näyttelee, että nehän täytyy laittaa johonkin jakoon. Että mitä järkeä, että sulla on kenkälaatikko täynnä jotain kuvia, kun ei niitä saada edes albumeihin laitettua. Eli tavallaan siinä on se kysymys koko aika, että
kuitenkin niin kuin tämä luontokuvien ottaminen, niin se tuo, mä siksi haluan näyttää tämmöisiä mulle merkitseviä kuvia, koska teillä on jokaisella joku oma juttu, mikä teille merkitsee. Niin aivan ihanaa, että Raili-täti-vainaa on tossa ja tyttö voi muistaa, että mitä hän on pienenä tehnyt hänen kanssaan. Mutta tästä on kasvanut mun, mä oon itse ollut pienenä maalla, mä oon immuuni hyttysillä, mä olen jossain puskassa hyttysten syötävänä lapsena. Ja sitten, että lapset on niin kuin myös kasvanut tähän, ne läträä jossain rannassa. Tämä on suomalaisille kyllä yksi etu. Tässä on tämä sama tyttö vähän isompana ottamassa se selfietä. Mutta heille on kasvanut ihan erilaiset tietokäytännöt. Ne tekee lomittain monta asiaa, chattailee, pelaa, keskustelee. Ja aika pienetkin lapset voi nykyään, niin kuin ihan, sit on tutkittu 4-vuotiaat lapsia, kun ne ottaa isi ja äidin kännykän ja mitä kaikkea ne pystyy tekemään sillä. Eli tämä kasvokkainen ja virtuaalinen sulautuu. Että ei ole enää semmoista, että joku on tietokoneella. Meikäläiset on tietokoneella siellä meidän offikessa, mutta suurin osa niin kuin intensiivistä tietotyötä tekevistä ihmisistä, niin mekin tuossa, mä lähettelin O.P. Heinoselle johonkin muistioon tuossa jotain, ja ihmiset yhä enemmän pystyy itse asiassa liikkumaan, olen liikkeessä ja olen luonnossa ja ulkona eri paikoissa näiden mobiililaitteiden avulla. Että ne ei ole semmoista teknologiaa. Ja seuraavahan on älykkäät vaatteet, ja sitten seuraavaksi mä en tarvitse enää näpelöidä mitään, tai nyt mulla on somepeukalo hajalla, mutta sitten mä vaan niin kuin silmilläni klikkailen johonkin tietolaseihin, niin lähettelen sähköposteja ja sitten sanelen niitä, ja ei me tulla tarvitsemaan käsiä ollenkaan. Sitten on vielä ihana musiikki, Tuokio. Toi on hyvä soittoääni. Niin on myöskin tällainen niin kuin leikillinen ja liikunnallinen oppiminen. Et me ollaan yhä enemmän tullut siihen, ajatelkaa, jos on vähän niin kuin ADHD-taipumus, niin se tavaat tällä tavalla, että sä tanssit jonkun, tässä on niin kuin aakkoset, ja sitten ne aakkoset tulee tuohon seinälle. Et voithan sä oppia tavaamaan tai laskemaan, tai että sä hypit, ja tässä on niin kuin 2+. Ja sitten joku laite ottaa ne, ja sitten tulee 2+3. Sillähän hevosikin opetettu laskemaan. Eli periaatteessa nämä Heli Ruokamo ja kumppaneiden, mitä ne on Lapissa tehnyt, niin kaikenlaisia tällaisia ympäristöjä on kehitetty, missä lapset voi niin kuin yhdistää liikkumista, leikkimistä ja oppimista. Eli tässä on, niin kuin mitä uutta tästä tulee, niin tästä tulee tällaista käänteistä mentorointia. Myös meidän pitää oppia näiden lasten tavoista olla. Sitten on tämä mielenkiintoinen tämä biohakkerointi, kun kaikilla on joku, yksi mun professorikollega, niin se on varmaan kuinka monta kertaa se on leikattu, kun se koko ajan himourheilee ja sitten sillä on aina joku paikka hajalla ja sitten kaikki semmoinen aktiivisuusrannekkeista tietokoneeseen ja sitten se jakaa, kuinka monta kilometriä se on sinäkin päivänä hiihtänyt. Ja että tämä voi toisaalta motivoida liikkumaan, mutta toisaalta se voisi tehdä myös semmoista suorituskeskeistä, koko ajan vaan numeroiksi. Että tätäkin on syytä mun mielestä miettiä. Ja just tämmöinen käänteinen oppiminen tarkoittaa siis sitä, että te katsoisitte tämän videon vaikka matkalla Tampereelta, tämmöisen mun pienen videon. Mun tulee kohta semmoisia videoita kanssa. Te voi katsoa 3 minuutin pätkiä. Ja sitten tulisikin tänne juttelemaan mun kanssa. Ja se käänteinen oppiminen tarkoittaa sitä, että se tieto hankitaan jostain muualta ja sitten se yhdessäoloaika käytetään niin kuin laadukkaaseen vuorovaikutukseen. Ja sitten tulee näitä ihan uudenlaisia juttuja, kun koulu siirtyy ulkomaailmaan ja ulkomaailma siirtyy kouluun. Ja sitten on esimerkiksi, kun me ollaan tutkittu noita, meillä on semmoinen Mind the Gap-hanke, missä oli se aluksi toi kuva, niin 65% helsinkiläislapsista, 65% ensisijainen kiinnostuksen kohde on liikunta. Jalkapallo oli suosituin, mutta siellä on kaikenlaista kilpa-cheerleadingia ja muodostelmavoimistelua ja kaikenlaista. Mutta niillä on aina Instagramissa kuvia, ne katsoo hirveästi videoita. Esimerkiksi noi lumilautailijat, ne katsoo uusia temppuja, ne levii YouTubessa. YouTube on nykyään nuorten niin kuin suosituin tapa oppia. Siksi me halutaan YouTubeen videoita. Siellä on matikka ja fysiikka ja kaikenlaisia videoita. Niillä on copyright-ongelmia tietysti, niitä näyttää luokassa ja muuta. Mutta hyvin usein mä tarkoitan nämä erityisesti joukkuelajeispelaajat ja tämmöiset taitolajeispelaajat, niin ne hirveän paljon levittää niitä netissä. Ja
Ja mun tytär on oppinut netistä niin kuin soittaa pianoa. Se ei suostunut menemään pianotunnille. Nätisti soitti. Nyt mä kiihdytän vähän tahtiin. Mä huomaan, että mulla on 6 minuuttia aikaa. Me juteltiin tuossa alussa niin paljon. Musta se on hyvä, että me jutellaan alussa, koska mä pääsen vauhtiin, niin mun on vaikea keskeyttää. Eli nämä paljon paretut ilmiökokonaisuudet. Siinä on ulkoilijoille ja tällaisille ihmisille niin kuin mahtava mahdollisuus yhdistää. Mun taiwanilaiset kollegat yhdistää esimerkiksi urheilua ja matematiikkaa. Lasketaan tuulenvastusta, keskiarvoja, kiihtyvyyksiä, kaikkea mahdollista fysiikkaa sinne yhdistetään. Ja ne ilmiöt on niin kuin elämä ja kuolema, jossa voi yhdistää vaikka biologiaa ja uskontoa ja taidetta ja matematiikkaa, erilaisia juttuja. Ja tässä on just ideana se, että saadaan tämä kokemus ja tunne osaksi oppimista ja päästään myös sieltä luokasta ulos. Ja täältä näyttää meidän opettajankoulutus nykyään. Meillä on animaatiotyöpajoja ja meillä on noita catchboxeja kanssa, mikä tuolla on. Ja pelejä ja semmoisia. Pelit on siis semmoisia, että ne pelinjohtajat on tuolla johtamassa ja sitten ihmiset kulkee ympärinsä ja tekee erilaisia tehtäviä, ottaa siitä kuva ja lähettää pelinjohtajalle, joka hyväksyy. Oletteko te tällaisia tehnyt tämän tyyppisiä juttuja? Että antaa jonkun rastin ja sitten se onkin, että siitä ottaa kuva ja lähettää sinne tiedostoon. Mutta oppimista, niin siihen liittyy paljon tunteita ja jos sä oot hirveän rakastunut, niin se voi ehkä haitata. Mutta sitten, että sä oot hämmentynyt tai utelias tai kiinnostunut, sellainen niin kuin meidän mukaan edistää oppimista. Ahdistus ei yleensä, jos sä tunnet itse ahdistuneeksi ja tyhmäksi, niin se harvoin edistää oppimista. Mut pitkästyminen on erittäin haitallinen ja ikävä tunne. Se nostaa verenpainetta ja lisää niin kuin kortisolia eli stressihormonia. Eli teini-ikäiselle tämmöinen pitkästyminen voi olla niin kuin ihan vaarallinen tunne. Pitkästynyt nuori on. Se vaikka niin kuin iskisi turpaa jotain, että se pääsisi niin kuin eroon siitä kammottavan stressaavasta tilasta. Aktiivinen ihminen, jolla on niin kuin paljon, hän halusi paljon kontribuoida ja paljon tehdä, ja sitten hän on jotenkin semmoisessa passiivisessa roolissa. Tässä on sitten, mitä, kun mun opiskelijat tekee ilmiölähtöisiä projekteja, kun niistä tulee luokanopettajia, niin tämmöisen ne heitti seinälle, ujotkin sieltä takarivistä. Mä otin ne kaikki eri vuosikurssit ja kysyin, että kertokaa, minkälaista on tehdä ilmiölähtöistä projektia, niin ne heitti kännyköistä nämä kaikki seinälle. Siistiä, tunteikasta, kompromissia, sitoutumista, rajaamista, keskustelua, kaaoksen sietoa. Nämä on nyt kaikki niitä tulevaisuuden taitoja, mitä pitäisi oppia koulussa. Ne aika hyvin nämä meidän opiskelijat, ja hyvin paljon negatiivisia tunteita myös. Niitäkin pitää oppia käsittelemään. Ei se ole aina niin kivaa. Joskus ahistaakin. Joo. Koska se on tosi surullista, kun on kaikki nuo pelit ja vehkeet ja vempaimet, ja sitten kun mennään köyhään kuntaan, niin luovuus kyllä kehittyy. Joo, mutta se on suomalaisilla ollut aina hyvä, että mehän ollaan aika PA tuolla yliopistolla. Mä oon saanut kaikki näitä vehkeet. Yleensä siis tämä perustuu siihen, että nuoret kaivaa taskustaan sen kännykän, niin kuin tässäkin tapauksessa. Et eihän mä tuossa tarvii muuta kuin tietokoneen ja että niillä on omat kännykät, mä käynnistän sen ohjelman. Että tosiaan me ollaan niin köyhiä yliopistossa, että meidän pitää luovuutta. Ja tässä nimenomaan opetetaan opettajille stressinhallintaa, koska tämä on stressaavia nämä projektit tehdä ekan kerran, koska siinä on niin paljon epävarmuutta, siinä pitää oppia sietää, siinä ei voi niin kuin kaikki mennä tälleen niin kuin kontrolloidusti. Ja heidän pitää myös oppia se opiskeluaikana, että elämä on life, että ei elämä ole sellaista, että kaikki menee niin kuin sen didaktisen ohjelman mukaan, niin kuin on just suunnitellut, vaan että aina tulee näitä ylläreitä. Aina on lapsia, jotka ei osaa Suomea, suoraan tullut Afganistanista, erityisoppilaita, hirveä häsellys menossa siellä koulussa. Niin kyllä se stressin sieltä mun mielestä pitää jo opiskeluaikana niin kuin oppia. Mut virtauskokemukset on usein semmoisia, mulla alkaa aika loppua, mutta virtauskokemuksissa ihminen niin kuin tavallaan unohtaa itsensä ja tempautuu johonkin mukaan. Ajantaju katoaa. Ja tämä on se, missä ihminen niin kuin kehittyy. Ja mulla on nyt se ongelma, että mä aloin just päästä virtaukseen, kun aika loppuu. Meillä on niin hyviä kysymyksiä, että mä lähdin vähän sekoilemaan. Mutta
Mutta tämä on se, mikä johtaa ihmisen älylliseen kehitykseen. Ja niin sanotut lahjakkaat nuoret, niin ne jää koukkuun tällaisiin virtauskokemuksiin. Ja tässä on se kaava. Te voitte lukea enemmän näistä meidän tutkivaoppiminen, oivaltavaoppiminen kirjoista. Puhutaan, haaste kasvaa, mutta pystyvyys tai osaaminen ei kasva, niin ollaan tuolla ahdistuskanavalla. Mutta jos pystyminen ja tämä osaaminen ja haaste on niinku molemmat korkeat, niin sä voit päästä virtaukseen. Et sulla on kauhean monta sataa ihmistä ja sun pitää jotain järkevää yrittää sanoa ja haaste on kova, mutta sitten jos sä koet, että sä jotenkin pystyt siihen, niin sitten sä voit päästä sellaiseen tilaan. Mutta yleensä mitä enemmän opettaja on virtauksessa, niin sitä enemmän se yleisö nukahtaa. Et siksi pitää normaalisti mä yritän mennä itse vähän taka-alalle ja antaa opiskelijoiden virrata sit siinä. Mutta tämä tulevaisuuden koulut, niin siellä yhdistyy tällainen fyysinen, mobiili, virtuaalinen, sosiaalinen, mentaalinen. Tämä ratkaisee, kuin hyvä yhteisö meillä on. Ja sekin on sitä stressinhallintaa, että yhden opettajan ei tarvitse osata ja tietää kaikkea. Että on sallittua tehdä yhteistyötä, se ei ole lunttaamista eikä se ole mitään heikkoutta. Mutta nykyään maailma on niin monimutkainen, että ei sitä yksi ihminen pysty yksinään käsittelemään. Että ihan vaan lohduksi. Tässä on sitten... Mä oon ottanut lopuksi vielä pari kuvaa tuolta slummista. Tässä on päiväkoti, sitten ollaan kyllä tosiaan luovuuden lähteillä. Lapsparat on tuollaisessa peltikolla, kun siellä on nolla astetta, saattaa olla yöllä, ne on, niiden lämpötilat on peltikontissa 0-50 astetta Celsiusta. Mutta tässä on tämmöinen keidasvaikutus, että mitä karumpi toi ympäristö, niin sen enemmän lapset tykkää koulusta. Ja mä halusin vaan ottaa tähän loppuun niin kuin näitä kansainvälisiä. Sitten näillä tyypeillä ei ollut rahaa mennä Johannesburgiin töihin, niin sitten meidän yliopisto siellä järjesti tämmöiset, että ne kahdessa viikossa oppi tekee kotisivuja. Eli ne pystyi tekemään paikasta riippumatta työtä, niin ei tarvinnut maksaa sitä bussimaksua, eli ne sai sen elisillä palkallaan. 10 näistä ihmisistä on saanut jo töitä. Ja lopuksi tämmöinen, että tässä on keskellä tätä Orange Farm slummia tällainen päiväkoti, jossa on tosi innovatiivista ja hienoa ja ilmiölähtöistä pedagogiikkaa, ja ne käyttää teknologiaa siellä, niillä ei ole yhtään kyllä fyrkkaa. Hirveän onnellisia ne lapset, ja hirveän hyvä fiilis siellä, aika kuuma siellä kyllä oli. Mutta että mielekäs asiayhteys, uteliaisuus, kiinnostus, sopiva haaste, turvallinen ympäristö, tämä keidasvaikutus, kun ympärillä on prostituutioita ja ammuskelua ja huumekauppaa, niin sehän korostuu, että se koulu on sitten se satama, missä ihmiset voi olla. Ja että he on aktiivisia toimijoita ja se vuorovaikutus on kannustavaa ja rakentavaa. Että tässä on kaikki elementit, mitä on tutkittu, että mistä se oppimisen ilo syntyy. Ja se mielekäs asiayhteys on myös se mielekäs ja kaunis ympäristö mielellään. Kyllä ihminen, jos sillä on mielikuvitus, pärjää missä vaan, mutta että kuinka paljon makeampi se olo on silloin, kun se ympäristö on mietitty ja hän pääsee muuttaa maailmaa. Mä laitoin lopuksi siellä slummin seinällä, oli tämmöinen mietelause. Be the change you wish to see in the world. Et oo itse se muutos, jonka haluat maailmassa näkeväsi. Ja toivottavasti te nyt teette sitä muutosta täällä ja mietitte, että saisiko tästä luennosta jotain eväitä siihen teidän omaan työhön, ja se on tosi tärkeää, että viette ihmisiä ulos, sato tai paisto. Meidän taito- ja taideaineihmisissä on paljon. Mä en täällä uskaltanut nähdä videoita, mutta sieltä on kaikki Ateneumia, Sibelius ja kaikki, missä ne lapset menee koulusta muualle. Anteeksi, mä ylitin 3 minuutilla, mutta mä jotenkin aloin vasta nyt pääsee vielä vauhtiin. Tuossa on vielä linkkejä meidän juttuihin. Ja kiitos tosi paljon mielenkiinnosta ja kiitos teidän hyvistä kysymyksistä. Kiitoksia Kirsti todella paljon. Ja kun sä lähdet sinne pusikoihin sun ornitologimiehesi kanssa, niin tässä on sulle tämmöiset vehkeet. Hyvä. Onko tässä joku hyttysverkko? Ei ole. Et se joutuu sitten siihen itse laittamaan. Okei, okay. Kiitos. Me semmoisella kielillä, kun ei ole hyttysiä, nyt äkkiä. Ja muutama vielä, älkää vielä lähtekö, mulla on muutama tärkeä asia teille. Kiitos oikein Kiitoksia. Paljon. Kiitoksia, mä siirryn tästä. Eli tiedonanto sellainen, että ensinnäkin meidän salin väki, me saadaan ruoka, kun mennään tuonne alas ja tullaan ulkoilmaan, niin siinä on se ensimmäinen piha. Niin heti siinä vasemmalla kädellä on pöytiä, mistä saatte semmoiset eväspussit.
Ja nämä on vegaaneja, eli siellä ne on maidottomia, lihattomia ja munattomia, ne kaikkien eväspussit. Mutta jos teillä on gluteiini tai jotain allergiajuttuja, niin silloin siellä on semmoinen, sinne on ohje, että se on ikään kuin niiden narikkojen yläpuolella on parvi, niin sieltä löytyy tämmöiset tuotteet. Ja huomatkaa, siellä meidän eväspussissa on muffinssi, ja se ei olekaan vegaani. Mutta sen te saatte, ne, jotka ovat siis sitten niin kuin vegaania, niin voivat vaihtaa sen jäätelöön. Mutta kaikilla on tämmöinen kasvisruoka sitten. Ja sitten teillä on kahvitermarit siellä teidän pussissa, minkä te saitte aamulla infossa, niin sitä kahvitermaria voitte pari kertaa käydä täyttämässä. Nyt lounaalla saatte kahvit siihen, ja sitten kun on iltapäiväkahvit, niin otatte myös kahvit siihen termariin. Siellä termarin sisällä on semmoiset pienet kahvilaput, käyttäkää niitä. Kiitos paljon.